Tässä on siis meidän värikasinopeli. Arvatkaa niin kuin värit vasemmalta oikealle. Punainen, vihreä, vihreä. Sininen, punainen. Okei, pelikäänti. No, algoritmi on lyhykäisesti ottaen sellainen toimintaohje, jonka avulla pystytään organisoidusti tekemään joku asia pisteestä A pisteeseen B, saamaan se valmiiksi, ja se on myös toistettava. Okei, eli kummatkaan nyt voittanut, mutta ei tainnut olla. Joo, vedetään vielä kaksi. Eli meillä on ongelma, joka me pilkotaan pienempiin osa-ongelmiin, jotka me loogisessa järjestyksessä ratkaistaan ja pääsemme aina haluttuun lopputulokseen. Joo, haluatteko te näyttää, miten tämä on ohjelmoitu? Joo, voitaisiin näyttää. Mä selitän teille nyt, miten tämä valo toimii tässä. Mä selitän vain yhdestä valosta. Ne kaikki toimii samalla tavalla. Eli te, kun sä painat tää nappia, niin se lähtee niinku tämmöhen epilepsia tekemään. Niin täällä me laitettiin 1 millisekan ajaksi, että se niinku pyörii 1 millisekan välein, se vaihtaa sitä väriä. Että täällä se sekoittaa niin värejä, tää. Ja sitten tossa se resettaa sen, sit kun se on, painaa tää nappia, niin sille, että se jää toi valo päälle. Nyt se ei tuli sininen. Samlabs-ympäristö on aika mielenkiintoinen. Siinä on lukuisia tämmöisiä pieniä toiminnallisia brasioiksi voi kutsua. Se voi olla vaikka liikkeen tunnistin tai valotunnistin tai joku muu. Ja sen jälkeen niitä koodataan joko iPad- tai PC-sovelluksen avulla. Kun tästä buttonia painaa, niin sit lähtee aikakäyntiin. Ja sitten pitää alkaa punnertamaan. Ja sitten kun on punnertanut tarpeeksi, niin se toi ledi alkaa vilkkua. Robotiikan avulla laaja-alaiset tavoitteet opetussuunnitelmasta toteutuvat hyvin, että puhutaan tietoteknisestä osaamisesta sekä yhteistyötaidoista ja yrittäjyydestä ja ihan niin kuin monilukutaidosta, missä sitten pitää pystyä lukemaan ohjeita tietyllä tavalla ja toteuttamaan itse ja antamaan itse ohjeita ja käskyjä. Miten se on ohjelmoitu? Se on ohjelmoitu silleen, että se niinku liikkuu tasan jonkun verran ja sitten se kääntyy takaisin tonne. Ongelmat on heille siinä tilanteessa autenttisia ja oikeita, ja sitten kun he sen ratkaisevat ja ymmärtävät, että tämä kone ei tee mitään, mitä mä en sen käske tehdä, tai että jos se tekee jotain väärin, tietää, että nyt jossain siellä koodissa on virhe, että nyt mun pitää sieltä etsiä, mitä se tekee nyt toisin kuin mitä mä haluaisin sen tekemään. No niin, kun nyt se tulee oikein. Mun mielestä niin kun niitä pystyy tosi pieninkin kanssa ottaa käyttöön, että turha niitä pelkästään jättää isommille, vaan että aloittaa pienestä ja tekee ne tutuksi niin kuin pienestä pitäen. Mikä toi on ja miten toi toimii? Eli tää on siis Legoista rakennettu robotti, jota voi ohjata tämän padin kautta. Miten toi niin kun saa sen padin kautta sen yhteyden? Ja siinä on niin kun Bluetooth-yhteys, eli se pitää vaan yhdistää tuon padin. Eli me ollaan laitettu toi niin, että jos vaihtuu ekavärit, sitten se lähettää viestin, joka käynnistää tuo toisen ohjelman, joka laittaa tämän sitten menee eteen ja taaksepäin. Omien kokemusten mukaan myöskin ne taidot alkaa sitten, kun ne on saatu perusasiat haltuun, niin sitten myöskin semmoinen oma soveltaminen ja taitojen niin kuin kehittäminen tapahtuu tavallaan itsestä. Se rakastui. Sitä niin kuin mä oon ohjelmanut kaikenlaista pelejä sitten. Täällä animaatioita. Yleensä mä katson niinku muiden projekteja, että miten ne on ratkaissut sitä. Mä katson niiden ohjelmointia, että miten ne on ohjelmoinut niiden peliä. Siitä mä yritän ratkaista mun peliä yleensä. Pelin tekeminen on vaan kiva. Tulee tänään ihan sairaankiva tapahtuma. Täällä on paikalla tänään yhteensä 500 ihmistä. Ja mikä tärkeintä, 44 toistakin on hurjimpaa robottia.